Tämän illan näytön paikka on hyvin spesiaali. Se on räätälöity tätä finaalilähetystä varten. Kenet haluatte siinä nähdä, kirjoittakaa nimitauluun nyt. Kirjoittaminen päättyy. On aika paljastaa taulut. Jaska. Jaska! Jaska! Okei. Mun täytyy sanoa, että kun tää on finaalilähetys, viides kausi, ja joidenkin osalta tää päättyy tähän, niin mä arvasin tän. Tai itse asiassa mä tiesin tän, kiitos hölösuut, ei mitään nimiä, mutta Jugi Aku. Hei. Tehdäänpä näin, että meepä Jussi takaisin rivi. Mä voisin tässä nyt matkia Kristaa ja Iinaa ja heittää voltin ja tehdä jotain muuta sellaista, mutta mä käytän tän tilan. Isä hiljaa. Mä käytän. Aku, sun vanhemmat on taas täällä. Mä käytän tän tilan. Sä oot parska, saaks mä mikin? Kiitos. Mä käytän tän tilaisuuden siten, että olkaa sinne rivissä. Tää on oikee tilaisuus sanoa teille nyt jotain. Ja mä haluan sanoa sen menemällä hieman epämukavuusalueelle. Kuunnelkaa tarkkaan. On yksi syy, miksi mä oon tän laivan kippari, eikä kukaan muu. Kuka muukaan? Jihasta! Joo, siellä se on kenempää raida, kipas edellä aikaa, tehdä lainkaan. Puolet kollegoista ei tiedä TV-jutuista mitään, ennen suoraan lähetystä joutuu oppitunnin mitään. Helppokyynisesti heittää, että tää on saipaa, kun puolet olisi sika, niin ei yhtään jaksa maitaa. Tää on helmee, mitä mä teen, mut kot mä lähden tästä projektista kävelee. Älä kysele, älä esitä tyhmää, putosta on tekemässä maailmanluokaryhmä. Tämä jengi tietää olevansa stadin kovin, ja tänne suosi olla tästä vaikka stadion. Ota mallia. Kuka muu, muka. Kuka muu mukana? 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 Kuka